Matkasi alkaa tästä. Kaupallisessa yhteistyössä Hertz Autovuokraamo. Tällä kertaa rupatellaan autovuokrausasioista nimenomaan siltä kantilta, että jos sillä vuokra-autolla haluaakin ajaa ulkomailla. Asian tiimoilta asiantuntijana toimii Hertzin aluejohtaja Sauli Toiva. Sauli, onko jotain sellaista ihan nyrkkisääntöä, että miten vuokra-autolla ajaminen eroaa Suomessa tai ulkomailla? No sanotaanko, että tärkein asia tässä ulkomaille niin matkustettaessa vuokra-autolla on se, että ilmoita sitten ennakkoon autovuokraamoon, jotta sulla on sitten dokumentit niin sanottua maastavientiä ja rajanylitystä varten valmiina. Eli meillä ainakin Hertzissä on tapana se, että asiakkaalle tehdään sinne hänen toiveitteensa mukainen, matkan osalta toiveitteensa mukainen maastavientilupa sinne autoon ja sinne hankitaan lisäksi niin kuin rekisteriote matkaa, joka sitten on erityisen hyvä sillä hetkellä, jos ja kun sattuisi jotain vahinkoa siellä matkalla. Ylipäätään tästä ulkomailla ajamisesta tällä hetkellä, niin tässä on aika kovat rajoitteet päällä, että meilläkin Hertzin autolla saa liikkua tällä hetkellä niin kuin Pohjoismaissa, mutta muuten rajanylitykset on niin kuin kiellettyjä laajemmalti. Mutta eli esimerkiksi EU ei ole tässä mikään sellainen ratkaiseva tekijä, että EUn alueellakaan saisi ajalla? Ei tällä hetkellä, joo. Mitäs kun sä tuossa vähän viittasit noista, että mitä tarvitsee olla, niin minkälaisia asiakirjoja pitää olla, jos sitten on päästy siihen sopuun, että ulkomaillekin ajetaan? Joo, sanoinkin tuossa tämän maastavientiluvan ja sitten tämän rekisteriotteen. Nykyään uusia autoja hankittaessa, niin enää ei tule tätä rekisteriotetta niin kuin tuli niin sanotusti ennen vanhaan meille kaikille semmoinen, mutta tämän toki saa sinne autoon niin kuin hankittua ja me hankitaan kaikille asiakkaille, kenelle me tehdään maastavientilupa, niin sinne autoon rekisteriote ja sitten tähän maastavientilupaan rajataan ja laitetaan erilaisia asioita niin kuin kirjoittaen, eli mikä on tämä niin kuin matkasuunnitelma, että käykö asiakas yhdessä vai useammassa maassa, mikä on suunniteltu matka-aika, eli koska auton palautat, jolloin on ajatus se, että silloin sillä ollaan jo takaisin Suomessa ja tämä väli sitten saadaan autoilla niin kuin vapaasti sitten siellä ulkomaan puolella ja lisäksi sitten maastavientilupaan tuodaan julki näitä omavastuuasioita, jotka saattaa olla toiset tämän matkan aikana ulkomailla kuin vaikkapa sitten kotimaassa. Tärkeitä asioita ja sen lisäksi on tietysti dokumentoituna tämä sama henkilö maastavientiluvan haltijaksi, joka on sitten merkitty sinne vuokrasopimukselle kuljettajaksi, että nämä asiat täsmää. Tämä voi tuntua välillä erikoiselta ja joku asiakas on saattanut sanoakin, että on omalla autollaan liikkunut vaikkapa Ruotsissa ja kukaan ei ole kysynyt mitään, mutta niin kyllä siitä lähdetään, että nämä dokumentit pitää olla kunnossa silloin, kun vuokra-autolla liikutaan. Se on varmasti viisaampi, niin säilyy aika monelta harmilta. Mitäs muuten kansainvälinen ajokortti? Moni varmaan vähän arastelee sitäkin, että voiko ulkomailla ajaa autoa, jos on vaan ihan tämä suomalainen kortti, mutta minkälaisiin asioihin se liittyy? Koska tarvitaan kansainvälistä korttia? No kansainvälistä korttia tarvitaan oikeastaan niissä tilanteissa, kun sitten puhutaan suoranaisesti siitä, että varaat auton johonkin ulkomaille ja vuokraat sen niin kuin sieltä. Toki tällä hetkellä, jos ihan oikein muistan, niin taitaa olla Japani ainoa maa, mihin tarvitaan tämmöinen kansainvälinen ajokortti. Että muualle riittää esimerkiksi tämmöinen EU-ajokortti ja ylipäätään ajokortti, jossa näitä tärkeimpiä asioita on niin kuin mainittu englannin kielellä. Mutta esimerkiksi kansainvälisen ajokortin vaatimus niin on paljon höllempi ehkä, mitä se on ollut taannoin. Niin niistä on hauskoja juttuja, että ulkomailla on kirjoitettu sakkoja henkilölle, jonka nimi on Mr. Ajokortti Körkort, mutta justiin näin. Niihin ei halua välttämättä kukaan meistä osalliseksi. Mitäs vakuutukset ulkomailla tai Suomessa, onko niissä kuinka eroja? Toi vakuutusten ottaminen ylipäänsä autoa vuokratessa, niin se on vähän semmoinen oma maailmansa. Se on oma maailmansa ja miten siitä tehdään helpompaa, niin meillä ainakin Hertzillä niin pyritään siihen, että varaat auton kotimaasta tai ulkomailta, niin koitetaan löytää siihen semmoinen hintatuote, johon sisältyy jo pienennetyt omavastuut. Kolari, varkaus ja ilkivalta turvan osalta vakuutuksiahan me autovuokraamot ei edes myydä, mutta puhutaan näistä turvista. Ja silloin kun liikutaan ulkomailla, niin nämä turvat, perusomavastuut saattaa olla vahinkotapauksessa tuplate vaikkapa Suomen hintoihin, että suosittelen, kun ulkomaille lähdetään, että auto varataan ennakkoon kotimaasta käsin, jolloin sä tiedät, että mitä se auto maksaa ja ennen kaikkea, että mistä sä maksat. Ja siinä kehotan kyllä kiinnittää niin kuin iso huomio siihen, että asiakkaat olisi
aidosti kiinnostuneita siitä ja kysyisi, että mikä on se mahdollinen omavastuu, jos nyt sitten sattuisi joku vahinko siellä autolle määränpäässä. Kuinka usein itse olet törmännyt näihin asioihin, että siellä ulkomailla autoille yllättäen sitten sattuukin jotain, että sieltä ruvetaan vähän velottaa ehkä vanhoja kolhuja asiakkailta? No onneksi harvoin, että jopa oma niin kuin näkemykseni on se, että saatetaan ulkomailla liikkua sillä vuokra-autolla jopa tarkkaavaisemmin tietyllä tapaa ja huolellisemmin kuin kotimaassa. Ehkä juuri siitäkin syystä, että nämä omavastuut on sitten aika isoja, jos ja kun jotain sattuu. Ja monesti ajatellaan tilannetta vaikkapa, että autossa jos nämä turvat 2000 euron omavastuulla voimassa, niin asiakas ja tuo takaraivossa jytkyttää se 2000 euroa, mutta sehän ei aina tarkoita sitä, että se on se summa, mikä velotaan, jos jotain sattuu. On sitten kyseessä kotimaat tai ulkomaat, että vauriothan voi olla välillä hyvinkin vähäisiä. Puhutaan vaikkapa kiveniskusta tuulilasissa, niin tämmöiset vauriot ja omavastuut velotusten osalta, ne on varmasti keskimäärin kyllä alle 100 euroa kuin jotain muuta. Mutta tämmöinen perusomavastuu varmaan iskostuu sinne alitajuntaan sitten autoa vuokratessa ja saattaa aiheuttaa sitten sitä vähän tarkkaavaisempaa huolellisuutta sen auton suhteen kuin muuten. Kyllä. Otetaan tähän väliin pieni tauko ja jatketaan kohta sitten ihan siitä ulkomailla ajamisesta. Asiantuntijana toimii tänään Hertzin aluejohtaja Sauli Toiva ja tänään ollaan puhuttu vähän yleisellä tasolla ulkomailla auton vuokraamisesta ja mitä Sauli sanoisit, että kun ulkomailla tietysti noita maita on hyvin erilaisia, mutta mistä lähdetään siellä ulkomailla liikkeelle sen vuokrasopimuksen suhteen, mitä asioita on hyvä muistaa tarkistaa? Varmaan tärkein asia on se, että sä oot tietoinen asiakkaana siitä, että mitä jos jotain sattuu, niin minkälainen omavastuu sillä autolle on nyt sitten tullut niin kuin ennakkovarattua tai otettua tässä vuokraushetkellä ja kehotan kyllä siihen, että kannattaa olla aidosti kiinnostunut siinä vuokraushetkellä viimeistään siitä omavastuuosuudesta ja sen mahdollisesta poistamisesta tai pienentämisestä. No sitten jos mennään ihan sinne liikenteeseen, niin yksi sellainen asia, mikä monessa maassa tulee vastaan, mihin ei Suomessa juuri törmätä, niin on jotenkin tietullit. Tuleeko muuta tämmöisiä asioita, mitä voi tulla yllätyksenä ulkomailla autoilijoille? Joo, toi oli itse asiassa ihan hyvä kysymys ja yleisin näistä on varmaan justiin tämä tietulli asia, että miten se maksetaan ja voiko se niin kuin autovuokraamolta ostaa ennakkoon, että onko siellä autossa joku vastaanotin tai lähetin näitä tietulleja lähestyttäessä sitten, jolloin puomi nousee ja matka jatkuu ja niin joskus se puomi nousee varmaan aika kallistikin, eli sen takiahan meillä autovuokraamoilla maksuvälineenä muun muassa edellytetään niin kuin kansainvälistä luottokorttia, jotta pystytään mahdollisia vuokrauksen jälkeisiä tämmöisiä lisävelotteita sitten suorittamaan, että näitä saattaa olla pysäköintisakot ja tämmöiset tietullimaksut, että nämä on hyvin niin kuin yleisiä sitten, mitä voi tulla niin kuin jälkikäteen maksettavaksi. Mites muuten tällainen liikennesääntöihin ja ehkä just pysäköintiasioihin perehtyminen, niin minkälaisia vinkkejä on, miten niitä kannattaa selvitellä aina kutakin maata kohti? Niin, tämä on vähän sitä maassa maan tavalla, että liikutaan tuo Espanjassa ja Italiassa esimerkkinä, niin siellähän saattaa olla tilanne se, että saatan mahtua tuohon parkkiruutuun tai sitten ihan en, mutta aikansa kun siinä pökkii niitä edessä ja takana olevia autoja, niin siihenhän mahtuu ja varmaan siitä ei mitään sen kummempaa jälkiseuraamusta tule, mutta niin kyllä kehotan, että yleisesti niin ihan sama kotimaassa tai ulkomailla liikuttaessa, että kiinnitetään huomioon näihin liikennemerkkeihin, nopeusrajoituksiin ihan mihin vaan, mihin saa pysäköidä. Ja ettei tule sitä tilannetta, mikä olisi varmaan ikävin tilanne siellä etenkin ulkomailla, että tähän mä auton jätin, mutta nyt sitä tässä ei ole. Ja käykin ilmi, että paikka on ollut sellainen, johon ei ole saanut pysäköidä ja siellä on sitten siivottu ja korjattu auto johonkin muualle. Miten siinä kohtaa muuten pitää toimia? Yhteys sinne autovuokraamoon ja kertoa mikä on tilanne ja pyytää sieltä kautta niin kuin apuja. Että voisin kuvitella, että aika yllätyksellinen tilanne, jos osuisi omalle kohdalle ja hetken aikaista varmaan miettisi, että onko tässä joku piilokamera jossain ja missä se auto on, mutta tämmöistäkin on sattunut. No joo. Yksi asia, mikä tulee vielä tähän niin kuin ulkomailla autoiluun, niin on se, että tietysti meillä Suomessa, kun nämä vuodenajat on mitä on, ollaan totuttu siihen, että meillä on niin kuin turvalliset nastarenkaat, turvalliset talvirenkaat, onnenastalliset tai kitkat, niin
niin tämä nastarengasasiahan on yksi, minkä toki moni ulkomaille matkaava ja siellä autoa vuokraava tietysti osaa ennakoidakin, että nastoja nyt ei saa, mutta se, että siinä autossa olisi kitkarenkaat siitä talviaikana, niin tämmöinen seikka kannattaa sitten myös huomioida ja varmistua sieltä vuokraamosta, kun sitä autoa ennakkoon varaa. Mitäs sitten, kun sitä auto on palauttamassa? Onko jotain, mitä on hyvä tietää, kun ulkomailla autoa palauttaa? Palautuksen suhteen kiinnittäisin niin kuin pariin asiaan enemmän huomioon kuin mihinkään muuhun. Eli jos mulla vaan aikataulu antaa myöten, niin pyrkisin siihen, että tankkaan sen auton täyteen ennen sitä palautusta. Ihan sama kuin täällä kotimaassakin, niin polttoaineen litrahinta on meillä varmaan kovempi kuin kellään tuo huoltoasemilla. Toki se saattaa sisältää sen palvelun, että me käydään se auto sitten polttoainevajeen osalta tankkaamassa, mutta tuolla ulkomailla se hinta voi olla monessa paikkaa vielä kovempi. Että pyri siihen, että tankkaa auto ennen palautusta ja niin ei ole ollenkaan niin kuin huonoksi, että auto vielä valokuvaisi siinä sitten palautushetken jälkeen, kun sen on siihen pysäköintiruutuun laittanut, niin ihan vaan sen varalle, että jos tulisi jotain jälkiselvittelyjä, niin on sitten todistusaineisto olemassa. Ja toihan on varmaan semmoinen juttu, mikä kannattaa tehdä myös silloin, kun sen auton ottaa käyttöön. Et ensin tietysti tehdään yleissilmäys, niin jos siellä on kolhuja, niin niistä kannattaa ottaa kuva. Ehdottomasti. Eli mun mielestä niin kuin, tämä on yksi suuri asia justiin ulkomailla mentäessä. Monesti saatetaan liikkua lomamatkailun suhteen siellä autoa vuokratessa. Toki paljon on liikematkustajia ja muitakin, mutta ennen kuin sinne tien päälle lähdettäisiin, niin katsotaan, että ne dokumentit vastaan niin kuin vaurioiden osalta toinen toistaan. Ja jos sitten huomaa autossa jostain syystä jotain lisävaurioa, mitä ei ole niin kuin ennakkoon merkitty tai ilmoitettu sille asiakkaalle, niin askeleet sinne vuokraamon suuntaan ja käydä läpi tämä, että hei, tästä autosta löytyy tämmöinen vaurio, mitä ei ole missään mainittuna. Ja jos ei se ole mahdollista, niin vähintäänkin se, että ottaa siitä vauriosta sitten kuvan ja mielellään vielä mittaristostakin kuvan, josta nähdään sitten ne lähtöhetken kilometrit ja päästään toteen, että asiakas ei ole tällä autolla vielä metriä ajanut. Niin siinä on sitten pari niin kuin semmoista aika väkevää todistusaineistoa mukana, että vaurion kuvaus ja mittariston kuvaus niin helpottaa paljon jälkikäsittelyä. No varmasti näin. Mä vähän pompin nyt aiheesta jo edelliseen, mutta mun tuli tuossa mieleen vielä niistä tankkausasioista, että itse on muutamaankin otteeseen törmännyt semmoiseen, että kun on ulkomailla vuokrannut autoa ja sen auton on saanut, niin sinne on vaan merkattu, että tässä on bensaa vaikka esimerkiksi joku kerta oli niin, että tässä on 5/8 tankkia, eli siellä ei ole vedetty niin kuin täydestä täyteen, vaan sovittu, että auto palautetaan siinä kunnossa, kun se on ollutkin, niin mites yleistä tämä on? No joo, varmaan voi olla niin kuin alalla yleistäkin. Meillä Hertsissä koti- ja ulkomailla on tapana luovuttaa auto niin, että se on tankki täynnä. Niin ihan jo senkin takia, että meillä on myös sitten lisäpalvelu kaupan asiakkaille, jossa pystyy ostamaan tämän ensimmäisen tankillisen polttoainetta, jolloin se niin kuin sun ei tarvitse varata siihen palautushetkeen sitä aikaa, että mistä löytyisi se polttoaineasema ja muuta, vaan sä oot ostanut sen ennakkoon sen ensimmäisen tankillisen niin sanotusti polttoainetta ja palautat sen auton sitten siinä kunnossa polttoaineen osalta, kun se palautushetkellä on. Mutta toki tälläkin lisäpalvelulla on jokin hinta ja edukkaampi vaihtoehto tälle on se, että palauttaa auton sitten tankattuna, tankki täynnä sinne vuokraamoon. Jos nyt jotain tähän tankkausvaiheeseen vielä, niin kuin, että mitä olisi hyvä huomioida, niin varmaan se, että kun sä tankkaat sen viimeisen tankkauksen ja auton tankin täytät, niin ota vaikka se kuitti talteen ja jos et halua sitä sitten sen kummemmin arkistoida, niin ota siitä vaikka kuva. Edelleen mahdollisia jälkiselvittelyjä varten, jos tulisi joku tilanne, että vuokraamo lähestyisi sitten sen osalta, että autossa ei olekaan ollut tankki täynnä. Mitä sä oli sanonut, mitkä on semmoisia ehkä yleisimpiä väärinkäsityksiä, mitä ihmisillä voi olla, tai yleisimpiä yllätyksiä, mitä tulee ulkomailla autoillessa? No sanotaanko, että ulkomaan osalta niin tuntuu, että ihmiset on aika niin kuin valveutuneita paremmin kuin täällä Suomessa. Täällä saatetaan nimittäin äkkiä mieltää se oman auton vakuutus jollain tavalla hyödynnettäväksi. Esimerkiksi tämmöisen jonkun tapahtuneen vahingon osalta ajateltuna, että jos se oma auto on vaikkapa korjaamolla syystä tai toisesta ja sitten on käytössä vuokra-auto ja sattuu joku vahinko sille vuokra-autolle, niin hyvin usein ihmiset luulee, että se
oman auton esimerkiksi oma vastuu olisi käytettävissä sitten siinä vuokra-autovahingon yhteydessä tai jotain vastaavia muita juttuja, mutta täytyy muistaa, että näinhän se toki ei ole, että se oman auton vakuutus omavastuinen ja muineen ehtoineen koskee sitä omaa autoa ja vuokra-autolla on sitten taas omat vakuutuksensa ja sen takia näitä lisäturvia sitten asiakkaille siinä on niin kuin mahdollista kaupata ja asiakkaan ostaa muun muassa sitä nolla omavastuuta, mistä mainittu. Otetaan vielä vähän semmoinen yleismaailmallinen kysymys tähän loppuun auton vuokraamisesta. Onko kuinka paljon eroja siinä, että onko se vuokra-auto jossakin Euroopan maassa tai sitten esimerkiksi Yhdysvalloissa tai muualla päin maailmaa? Onko jotain alueellisia eroja, mitä pitää huomioida? Mun mielestä ei, että toki jossain päin maailmaa sitten ajetaan ratti on toisella puolen autoa kuin täällä Suomessa, että semmoinen varmaan on niin kuin yksi iso juttu, mitä välttämättä ei aina tule ajatelleeksi se saattaa aiheuttaa sitten vähän hämmennystä siellä etenkin risteysalueella, mutta muuten niin kyllä mä niin kuin olen sitä mieltä ja kehotan niin kuin ihmisiä vuokraan auton meiltä tai muulta vuokraamolta niin kotimaassa kuin ulkomaillakin ja nähdä tämän avulla sitten vähän enempi siitä matkasta otettavaksi irti. Mutta niin kuin sanoit, niin maassa maan tavalla, eli liikennekulttuurit eroavat aika paljon. Kyllä, just näin.